lakasta. Lakasta. On olemassa kaupunki, jossa rakkaustarinat saavat arvoisensa näyttämön. Luonnon kauneus, historialliset miljööt ja järvien rauha eivät ole vain maisemia. Tulisitkaan mulle vaimo? Ne ovat osa teidän tarinaanne. Suurta tai pientä. Näyttävää tai yksinkertaista. Juuri oman näköistä. Mutta unohtumattomat häät eivät synny vain puitteista. Ne syntyvät ihmisistä. Paikallisista tekijöistä, jotka jakavat saman ajatuksen. Elämän tärkeimmän päivän suunnittelun kuuluu olla innostavaa. Siksi rakennamme yhdessä Suomen hääkaupunkia. Voiman antaa rakkautenne suuri ja luja usko matkaan yhteiseen, jolle hyvän tahdon Sastamala teidät lähettää. Sastamala. Paikka, jossa jokainen rakkaustarina voi alkaa omalla tavallaan.